Tervetuloa vaalipaneeliin. Eli jos mä nyt lähden siitä, että mistä tulee Chili Olavi? Kun otetaan puhelin auki ja sitten kirjoitetaan jotain soopaa tänne. Täältä tulee vaihtoehtoja. Hitler oli juutalaisten oma auto. Autokorrekt on totuus tässä maailmassa. Autokorrekt halusi, että mä olen Chili Olavi. Mitä sä muuttaisit, jos olisit puheenjohtaja? Mä lakkauttaisin opiskelijakunnan hallituksen. Mä luultavasti syöksisin vallasta kaikki opettajat. Ja luultavasti kaikki surkeet ITE1-leffat kiellettäis. Niitä vaan ei esitettäis koskaan missään. Yritätkö nyt kertoa, että et ole muka huomannut tätä ollenkaan? Kun olet liimannut tämän tähän. Saattaa olla myöskin niin, että Roope on halunnut liimata tämän oman lappunsa minun lappuni alle, koska hän tuntee jonkinlaista alemmuuskompleksia. No mä kyllä muistaisin, että tää lappu oli tässä ensin. Joo, no siinä tapauksessa me voidaan alkaa miettiä sitä, että minkä takia kaikki teksti pitää aina asetella niin, että se on nähtävissä. Enkä mä olla hienosti rikkonut tässä tällaista niin kuin modernia käsitystä siitä, että kuinka sanojen järje. Tässä on oppilaskunnan tila. Eli voitko näyttää vielä tässä, että mitkä seinät sä aiot nyt kaataa ja... Joo. Siis siinä, että mä niinku laajennan ikkunan käsitettä tavallaan. Ikkuna on reikä seinässä. Mä laajennan ikkunan koko tän seinän ja ton seinän kokoiseksi. Eli otan seinät kokonaan pois. Seinä on pelkkä reikä. Ja sitten kun aina ihmiset valittaa, että ilma ei kierrä täällä koulussa, niin menkö sitten sinne tilaan, missä ei ole seiniä, niin ainakin hiivat ilma kiertää. Ja sitten kaikki iituhii pitäisi niin lähempänä luontoa. Niin, lähempänä sitä parkkipaikkaa, sen tää luontoa sillä toisella kappalalla. Mut niin.